No niin, tässä olisi uutta vastaava täydellisen virheetön Z900, joka luovun, koska mä tykkään näköjään ajaa maantielle ja ajaa mökille ja olen hommannut Sport Tourerin ja se on mun juttuni. Mutta tää vehje on aina ollut pestynä, se on myöskin alhaalta puhdas, jos sinne mahtaa nähdä. Renkaat on noin 1000 kilsaa ajettu, Dunlopit. Ja lisukkeina tässä on tämä tämmönen metallinen Giivin takateline. Senhän saa pois, kaunishan se ei ole. Mä oon saanut boksiin kamerakamat kulkemaan. Rattaista sanottiin isossa huollossa, että ne on uutta vastaavat. Niin, lisukkeista joo, tosiaan tää Plexi, pienihän tää on, mutta tää on silti isompi, alkuperäinen. Sitten siellä on toi virraulosotto. Ja noin. Eipä siinä sitten muuta lisuketta olekaan. Se on keramisessa vahassa tai keraminen pinnotettu 3 kertaan muistaakseni. Pannaanpa tulille. Akkua ei tarvitse taloiksi irrottaa, se ei pura virtaansa. Yeah.